Meinaatko ruveta mua tökkimään nyt sen? Joo. Täytyy se puuduttaa. Pikkusen. Oot sä kysynyt multa luvan? Täytyy sitä väkistä vähän puuduttaa, kun joutuu repimään. Niin, ja kun lapset ei ymmärrä kuitenkaan, niin aikuisten ei tarvitse kysyä lupaa lapselta, mitä tehdään. Pitäisikö tää silmälasit? Mihin ne mun on? No tässä pöydällä. Enpä paremmin. Tuossa korissa. Joudutaan vähän aikaa. Eihän tuo tuntunut missään. Siellä hätäytyy kohtuun tullut. Ei tullut. Niin aikaa niin se puutuu. Joo, mielellään maidolla ja vähän sokeria. Joo, kiitos, joo. Näin me ollaan täällä aina joutu pirtua. Pannaan maitoa ja sokeria ja se on kuin linnun maitoa. Täällähän mä aina aikani vietän. Tuossa on vierashuone, sitten kun mennään tuosta, niin siellä mä nukun. Joo. Tässä pelataan niin kauan kuin silmä sammuu. Aurinko. Siinä sammuu aurinko. Perkele, oliko se viime uutena vuotena, kun oli, kun oli aivan peilijäätä. Ja kun ammuttiin raketteja, niin me ammuttiin jäätä pitkin ja me ammuttu ylös. Ne lähti kuule ja kurveli tuonne vastarantaan. Jumalauta, oli hienoa. Oli hienoa. Teiltäkin on päällä. Joo. Meinaan puudutusainetta näyttää... Ei, mutta kun puudutusainetta näyttää olevan noin vähän. Mutta mitenkäs tämä sitten... Onko tässä semmoista takuuta, ettei verenmyrkytystä tule? On. Okei. Antibioottikuuri. Onko yhtään eläin kuollut sen jälkeen, kun sä oot koukun poistanut? Ei. Entäs ihminen? Menepä sinne puolelle istumaan. Antibioottikuuri ja 10 päivää Alkoholitta. alkoholitta. Juoksen mutta. Vaijas oli kaveri, kun sut teki. Nimittäin alkoholi saattaa joillakin heikentää penisillinin vaikutusta. Joo. Saattaa joillakin heikentää penisillin. Nyt en anna penisilliniä, se on joku ja nyt ei saata. Ei. Niin. Jätit tuon mukin, kyllä nyt ei. Tarvit säkin vai? Minä en ole selvinpäin, mistä olet tekemään. Oota, mä otan ryypi ensin, että mä kestän. Evert Walk, ota Walkin ryyppiin. Ai nytkö sattuu? Eiköhän tästä selvitä. Ota vähän. Älä vielä lisää tuota puutuketta. Joo. Miten se täällä jäykistää jo tätä niin kuin tälleen puuduttaa tätä peukalon päältä? Tämä on turvoksissa se peukalo. Se on siellä ollut niin kauan ja pahasti, että sen takia pannaan tetrasykliini kuurille sinut. Ja se ei häirinyt alkoholista. Tetrasykliini. Niin, Mä oon ottanut niitä monta kuuria. sitä saa alkoholi ottaa, kun on tetrasykliini kuurille. Ei tää on nauruasia. Ei kun tää on, mä oon mielenkiintoinen. Mä oon Matin kanssa leikannut eläimiäkin monta kertaa. Se on hieno. Älä kuule pahasti väätele. Sattuuko vähän? No vähän. Sattuiko äsken? Sattuiko tuo äsken tuo vääntely? Ei kun se tuntuu. No hyvä, sitä melkein että sattuu. No. Kyllä pullistelee. Eikö me viimeksi mehän leikattiin, salvettiin se Piian koira. Joo. Joo, minä penin palleja ylhäällä tuolekkas poikki. Sitten me ollaan juoksutusmaahan. Nehän tekee Englannissa siellä, niin nehän tekee ihan eri. Ne menee kyljestä sisään lehmällä. Ja sitten ne nostaa sen ja juoksutusmaan ja leikkaa Mutta siinä me kylkeä. pyöritettiin. No miksi en nää tee sitä? Käännä sitä lehmää ympäri ja boksauta Se sitä. tarvitsee voimaa. Se on pyöräyttänyt. Eikö ne tajua, että Ei. ne menee kyljestä kädellä sisään ja... Ei kyllä se on niin, Pasasen Annekin tekee silleen. Aha. Oot sä vieläkin liian selvinpäin leikata? No niin. Vähän huono iso pullo.
Menee holonaan pekkiin. Elä jumakaan. Ota nyt vähän tosta. Ota, no nyt tuntuu, että nyt saa. Lääkäri määräsi. Pitää ottaa. Ota, nyt jää jo. Nyt menee jo pikkusen. Kyllä se on kipu kestettävä, kun oot sen tehnyt. Noin kaukana tuolla. Joo. Läpiveto olisi. Sitten siinä on vain 2 reikää, mutta se voisi paremmin. Pitäisikö se leikata? Niin mä leikkaan tosta pikkasen. Sen takia mulla on täällä juuri nyt tämmönen steriili. Ja 5 lasit. Ja ne ei oo euroja. Olkoon vaikka Ne ei oo 10. Olkoon vaikka 10, Ne mutta ei oo euroja. ne lähtee päästä, jos sattuu. Se oli vahvuus. Kyllä se väkistä sattuu vähän, ei sitä niin saa. Ei se niin Tuntuuko vielä kuinka? puulu. Hyvät keksisanat on kyllä ollut. Joo, mä meinasin justi. Siihen joutuu laittamaan tikkiä. Eikä tarvi. Kovaa jo. Mutta onko sauna kielletty juhannuksen? Ei. Hyvä. Itse teostani jäätiin kiinni. Oi! Se on siinä. Jos et olisi noin tuttu ollut, niin vittu kun kerkes karkuun. Totta kai mä menen karkuun heti. No totta kai se menee karkuun, jos saat, että Sä uhkailit mua. sä lyöt sitä. Laiton uhkaus vai laillinen uhkaus? Kumpihan se oli? Kerkes karkuun. Meinas se ottaa se peräkoukku tännekin. Ei tää silloin meni. Kato, se koukku säilyi kuitenkin nyt, että niin se ei taittunut ollenkaan. Joo, Sitä hyvä. Se oli se pääasia. Koukku tulee heijänä. Ota vähän tuosta Joo, niin mä otankin. lääkettä. Noin. Ei tuu mahdoton. Saattaa laittaa YouTubeen. Nyt voisi vaikka pestä tän käden. Se naamankuva, ne tietää, että kuka se Paina on. tuosta vähän mennä pesuun. Naamankuva, että tietää, että kuka se on, kenen käsissä on.